Tie nousi pystyyn suoraan 3 ottelussa. Joukkuehan koki eilen erittäin katkeran tappion jatkoaikamaalilla Porinässille. Viime kauden mestarijoukkue Jokerit oli koko vartalo kipsissä ratkaisevan ottelun alussa. Jo minuutin pelin jälkeen sai Petri Varis sörkkiä kiekon rauhassa Markus Ketterin edestä maaliin. Ja 3,5 minuutin kohdalla Arto Heiskanen siirsi ässät jo 2-0 johtoon. Helsinkiläisten selkäranka ei kuitenkaan murtunut. Ensin Otakar Janetski teki hänelle erikoisen tempun, maalin, ja sitten Otto syötti tekopaikan Jiisi Seivalle. Ottelun supertähti Jari Korpisalo avasi maalihanansa siirtämällä ässät 3-2 johtoon. Jali Wallsten tasoitti tilanteen kuitenkin 3 minuuttia myöhemmin. Sen jälkeen pelattiinkin yli 50 minuuttia ilman maaleja. Katsomossa ottelua seurannut ja erätauoilla poikaansa opastanut Viktor Tikhonov antoi Vasilipojalleen toiselle jatkoajalle niin hyvät neuvot, että se toi sitten ratkaisun. Jari Korpisalo lähetti tällä maalillaan viime kauden mestarit aikaiselle kesälomalle. Ässäriemu oli rajaton. Jari Korpisalo, se taisi olla tämän kauden makein maali. Ehdottomasti. Kerrataanpas nyt, miten se oikein syntyi? No, nyt taisi vähän unohtua itsekin, mutta Levonen laukas. Ja mä pääsin yhden käden ohjasta kiekkoa ja se taisi mennä Ketteriin alavieri. Vähän kävi muhkiin, mutta tällaista se on jatkoa jo. Uskomattoman pitkä ottelu. Oli. Miten tästä jatkoajalla, minkälaisia ohjeita te saitte Tihanovilta? No, pyrittiin pelaa tarkasti, mutta kaikki alkoi olla niin katki jo. 3 kenttää painettu nämä 3 peliä, että kyllä se alkoi tuntua rahteeseen. Eli siellä niin kuin mentiin enempi jo tuolla psyykkeen puolella. No, ihan tahtopuolella. Tää on niin kiikukaa kuin matse, että tää kääntyi nyt meille. Oliko siitä paljon apua, että poika Tiho sai isä Tiholta ohjeita tuolta katsomosta? No kyllä, kai se on tämmönen rauhoittava tekijä, ihan hienoa vaan. Mihin tämä Ässien mahtava kausi oikein perustuu? Kyllä se mielettömään tahdonvoimaa. Ja siihen, että meillä on hyvät coachit ja homma toimii, joukkuehenki hyvä. Kuinka pitkälle tämä joukkue menee tästä vielä? Loppuun asti. Hyvä. Mestaruuteen. Kiitos. Kiitos.